Moikka! Täällä Susu valkoisesta peurasta. Mä olen itse medio ja selvänäkijä ja korttitulkitsija, mutta olen myös sun psyykkisten kykyjen mentori ja kouluttaja. Ja mun tehtäväni on auttaa sua kehittää sun mediaalisia lahjoja, jotta sä voit parhaalla potentiaalillasi tehdä sun valotyötä ja kuunnella valon johdatusta. Mä oon tässä nyt pidemmän aikaa kiinnittänyt huomiota siihen, että ihmisillä on haasteita ymmärtää, että milloin henkilö on medio ja milloin ei. Ja vielä enemmän mua ehkä häiritsee se, että jotka tekee niin kuin valotyötä työksensä tai edes jonkinnäköisenä sivuhommana, niin edes heille ei ole sitten käsitystä, että onko he nyt medioita vai selvänäkin. Ja sitten mua häiritsi vielä sitten semmoinenkin asia, että on jaettu myös semmoista mun mielestäni aika räikeästikin valheellista tietoa. Ja no siinä kävi sitten sellainen, että siihen oli tosi moni muukin kollega sitten älähtänyt, että nyt puhutaan ihan täyttä shaa. Joten mä ajattelin, että ihan niin kuin asiakkaiden ja näkökulmasta ja turvallisuudenkin vuoksi, jos näin voi ajatella. Mutta myös sitten sen, että kun sinä, jos olet alan aloittelija, että olet vaikka harjoittelet juuri nyt sitten korttitulkintojen tekemistä tai mitä tahansa muita tulkintoja tai teet selvänäköisiä tulkintoja, medioistuntoja, niin se, että, toi, että sun pitää pystyä itse niin kuin sanomaan, että mitä tasoa sä niin kuin kanavoit, millä lailla sä kanavoit. Ja sitten myös asiakkaalla on oikeus tietää myös, että minkä tason henkilöstä on kysymys ja millä lailla hänen kykynsä toimii. Ja mähän olen tästä asiasta luennoinut nyt aikaisemminkin ja kirjoittanut blogia. Eli blogin tekstit mä linkkaan tämän videon kuvaukseen, että sieltä saatte sitten lukea lisää. Eli on tarkoitus puhua kolmesta mediaalisen tason erosta. Eli mitä ovat fyysinen taso, psyykkinen taso ja mediaalinen taso. Ja lähdetään liikkeelle sieltä fyysisestä tasosta, eli tavallaan niin kuin sieltä matalemmasta tasosta. Eli fyysisellä tasolla työskentelijät käyttää yleensä aina apuvälineitä. Ne voi olla kädenviivoja, ne voi olla kortteja, ne voi olla riimoja tai mitä tahansa. Semmoisia apuvälineitä, jossa on joku järjestelmä, kuinka ne toimii. Et jos sinä nyt nostat vaikka sen jonkun tietyn riimukiven, niin siihen on olemassa suora tulkinta että, tai eri tulkintavaihtoehto, että joku näistä se nyt on sitten, mikä sulle on tarkoitettu. Eli siinä, kun työskennellään fyysisellä tasolla, niin siinä ei ole sitten vielä minkäännäköisiä selväaisteja käytössä. Ja sitten taas selväaistikin liittyy tähän asiaan tosi paljon, niin mä linkkaan myös sitten niistä selväaisteja käsittelevän blogikirjoituksen. Joo, eli periaatteessa fyysisellä tasolla pystyy ihan kuka tahansa maallikko toimimaan, eli korttejakin pystyy lukemaan ihan kuka tahansa niin sanottu maallikko, että kun vähän kirjasta lukee, että kuinka niitä käytetään. Okei. Eli fyysinen taso tuli nyt varmaan suhteellisen ymmärrykseen, että mitä se tarkoittaa. Mennään sitten sinne psyykkiselle tasolle, eli puhutaan nyt selvänäkijöiden tasosta. Eli psyykkisellä tasolla on aukeaa nyt sitten kolmas silmä, eli silloin me pystytään lukemaan asiakkaan energiaa, me pystytään lukemaan eläinten energioita, luonnon energioita ja esineiden energioita. Joten kun meille tulee siihen konkreettisesti joku esine ja tai sitten just se ihminen on niin kuin fyysisesti paikalla tai voi olla joku hänen esineensä tai vaikka valokuvansa tai on siinä puhelimen päässä, niin silloin me ollaan energiayhteydessä sitten tähän asiakkaaseen tai esineeseen tai eläimeen, mitä me sillä hetkellä luetaan. Ja tässä kun oli sitten tämmöinen juttu, että selvänä ei ole olemassa
sähköpostitulkintoja, niin selvänäkijöille ei ole, koska tai se riippuu. Jotkut selvänäkijät pystyy lukemaan sitä esineestä tai valokuvasta, mutta se, että jos ei sitten selvänäkijällä ole minkäännäköistä kontaktia siihen asiakkaaseen, että on vaikka vain nimi ja puhelinnumero, niin on hyvin mahdollista, että mitään tulkintaa ei pysty silloin tekemään, paitsi jos käytetään niin kuin jotain kortteja, jotka toimii sitten myös sen fyysisen tason logiikan mukaan. Eli korttitulkintoja pystyy tekemään sähköpostilla ihan vallan mainiosti. Se on sitten vain eri asia, kuinka hyvin ne sitten osuu kohdalleen. Mutta sitten vielä, eli kun mennään sille kolmannelle tasolle, eli mediaaliselle tasolle, silloin on sitten kruunusakra auki, eli silloin ollaan medioita ja ollaan yhteydessä henkimaailmaan. Eli tässä tulee nyt se ongelma, mikä ihmisellä nyt sitten on, että miten nyt erottaa, että tuleeko se kommunikaatio nyt sitten mitä kautta. Eli jos sinä näet vainaja henkiä sun kolmannella silmällä, niin kuin sun mielen kautta näet ja kuulet, niin silloin sä olet medio. Eli esimerkiksi vainaja henget pystyy materialisoitumaan sillä tavalla, että he pystyvät liikuttamaan esineitä, he pystyvät aiheuttamaan kuulojuttuja, tai he voivat jopa näyttäytyä, niin se ei aina välttämättä tarkoita, että sinä olet niin kuin medio siinä kohtaa, vaan sitten kun se tulee sieltä niin sanotusti vaikka telepaattisesti se tieto, eli kuulet, näet, tai sinulle näytetään asioita, eli minäkin kun medioistuntoja teen, niin mähän näen sitten niin kuin tämän asiakkaan, tai siis tämän hengen, joka siihen tulee, eli ulkonäöt ja kuulen hänen puheensa ja näen asioita, mitä hän näyttää. Eli he voivat näyttää myös symboleita. Ja sitten myös tämä, että kun nähdään tulevaisuuteen ja menneisyyteen, niin se onkin vähän haasteellisempi, että tuleeko se tieto nyt sitten tuolta kruunusakran kautta vai kolmannen sakran kautta. Eli menneisyyden ja nykyisyyden näkee sieltä asiakkaan energiasta. Eli siihen pystyy selvänäkijät. Mutta sitten juuri sitten se, että jos näkee tulevaisuuteen, niin silloin vaatii jo sitten hiukan sitä mediaalisia kykyjä. Että kun sitä me ei voida lukea suoraan asiakkaan energiasta, koska se ei ole vielä tapahtunut tälle asiakkaalle. Siinä on sellainen vaara, että me voidaan niin kuin selvänäkijänä nähdä hänen suurimmat haaveensa, eli me nähdään, että sä haluaisit sen miehen ja punaisen omakotitalon, ja sitten asiakas onkin ihmeessänsä, että no miksei ne sitten tapahtunutkaan. No sen niin kuin luit sen hänen haaveensa sieltä, hänen energiakentästä, eli sille ei ollut mitään tekemistä sen tulevaisuuden kanssa. Et silloin kun näkee ihan tulevaisuuteen liittyviä asioita, niin silloin on mediaalinen taso auki, koska se tulee niin kuin tuolta toista kautta se tieto. Nämä on joskus vähän haasteellisia, mutta sitten kun näitä nyt vähän opiskelee näitä eroja tarkemmin ja sitten tosi paljon multakin asiakkaat ja oppilaat kysyy, että no millä tasolla mä liikun, niin kyllä se sieltä sitten, kun mä kyselen niitä asioita, että justiinsa kun mä oon nyt paljon tehnyt tätä psyykkiset potentiaalit istuntoa mun oppilaille, niin siellä kun käydään nämä kaikki selvä aistikokemukset läpi, niin sieltä saadaan kyllä aika lailla äkkiä se tieto sitten, että onko nyt sitten mediaalinen taso auki vai ei. Mutta periaatteessa mediaalisen tason ja psyykkisen tason erossa on se, että mediaalisella tasolla on yhteys henkiin. Ja mä vielä vähän niin kuin pikkusen tarkennan sitä, eli kommunikaatioyhteys.
Eli juuri se, että sä ihan kuulet konkreettisesti sanoja tai näet ihan niin kuin sisäisillä silmillä tämän ihmisen, niin silloin sulla on se yhteys sinne. Ja tosiaan niin nämä yhteydethän voi olla myös sitten enkeleihin tai tähtiauttajiin, henkioppaisiin ja lohikäärmeisiin, luonnonhenkiin ja mitä nyt sitten kukakin kanavoittaa. Että mulla itsellä on laaja kanava käytössä, eli mä näen tosiaan nämä vainajahenkiä, henkioppaita, enkeleitä, arkkienkeleitä, tähtiauttajia, lohikäärmeitä, luonnonhenkiä. Eli tällä hetkellä mulla on niinku 7, ja niin on jos esi-isät lasketaan vielä mukaan. Eli sitten se on 8 eri porukkaa, jota itse pystyn asiakkaalle näkemään. Ja mä mietinkin sitä, että minkä takia ihmisillä on niin ihmeellisiä käsityksiä niin kuin medion kyvystä. Eli mäkin nyt puhun itsestäni ehkä nyt laajakanavaisena mediona, eli pystyn näitä kaikkia saamaan viestejä. Mutta sitten niin kuin esimerkiksi mun oma mentori puhutteli itseänsä enkelimediona. Eli hän näki kyllä vainajahenkiä ja henkioppaita, mutta se, että kun hän kanavoitti asiakkaalle, niin ne oli enimmäkseen enkeleiltä tulevia viestejä. Eli se vähän niin kuin selkeytti sitä, että mikä on hänen se vahvin kanavansa. Ja hän keskittyi lähinnä enkeleihin. Eli tämmöiset, ehkä se tulee justiinsa se, ne käsitykset, että mikälainen on medio, niin tulee vähän tuolta populaarikulttuurista ja osittain myös sitten näistä tämmöisistä niin kuin, vanhanaikaisista mä puhun nyt vanhan kaartin medioista, eli vanhan kaartin mediot on ehkä juuri niitä, että heidän se kanava on lähinnä ne vainajahenget ja henkioppaat ja enkelit ja muut sitten jää ulkopuolelle. Niin sitten kun ollaan täällä vähän niin kuin uuden ajan viidennen energioissa, niin silloin ne kanavat on huomattavasti laajemmat. Eli silloin siellä on sitten myös niitä tähtiauttajia sun muuta. Ja tähtiauttajista ja arkkienkeleistä sanon vielä sen verran, että yleensä he vaatii sitten sen, että on sitten ihan se kausaalisakra, eli tämä niskasakra auki. Eli ei välttämättä sitten ihan siellä kruunu sakran tasolla vielä saa näitä sitten vähän korkeampia, tai sanotaan nyt vähän korkeamman hierarkian entiteettejä. Joo, tulee tosi paljon nyt tietoa tässä. Toivottavasti nyt saatte nyt kiinni, mitä teille yritän tässä nyt sitten selittää. Ja entisten elämien näkeminen on sitten kans pikkusen haasteellisempi sanoa, että onko sitten, työskenteleekö silloin kolmannen silmän kautta vai mediaalisen tason kautta, koska silloinhan ne periaatteessa ne entisten elämien tiedothan on latautuneena sen asiakkaan energiaan, eli silloin sun ei välttämättä tarvitse olla medio. Mutta sitten kun mäkin näen ihmisten sielunpolkuja, eli ne mikä sen sielu on minussa, niin se on sitten taas semmoista, mikä tulee sitten täältä toiselta kautta. Eli siellä tämä sielu ei ole nyt vielä ollut, että se kuuluu vähän niin kuin siihen sielun suunnitelmaan, että tavallaan sielu tietää sen, mutta se, että kun ollaan täällä vähän niin kuin sielun luennan tasolla, niin se vaatii sitten niitä mediaalisia lahjoja. Eli tässä sitten, että jos teidän joukossa on näitä parantajia, niin mä puhun usein sielun parantamisesta. Eli jos nyt ajatellaan nyt ihan perusreikiä, niin se on ehkä enemmän semmoista, että siinä katsotaan vähän niin kuin sakroja ja katsotaan sitä kropan kiputiluja ja näin. Mutta sitten kun mennään vähän syvemmälle, että mennään ihan sinne sielun tasolle, niin siellä sitten voidaan purkaa just näitä entisten elämien traumoja tai muita, nähdään niin kuin semmoisia sydänsuruja ja tämmöisiä niin kuin syvempiä juttuja. Eli juuri se, että kun mullekin, jos asiakas tulee energiahoitoon tai niin kuin sanottuun sielunluentaan, niin joo, mä katson se, että mitä siinä kropassa on, mutta mä katson, että mitä siellä sielussa on.
että onko siellä niinku justiinsa nämä sakrojen kuntoa ja onko siellä sitten jotain muuta epätasapainotilaa, onko aura rikki tai mitä sieltä nyt sitten asiakkaalle sitten näkyy. Ja sitten kun mä teen näitä sielunluentajuttuja, niin sinnehän voi tulla sitten vainajahenkiä tai enkeleitä tai henkioppaita. Henkioppaita itse asiassa varmaan kaikkein eniten, että koska henkioppaat tuntee ihmisensä kaikkein parhaiten, niin mä oon kokenut sen, että heidän kanssansa keskustelu on ollut yleensä tosi hyvää, koska että jos sillä ihmisellä on kehossa tai elämän osa-alueella jotain haasteita, niin henkioppaat on sitten hyviä, että he auttaa sitten ratkomaan näitä asioita. Ja jos sua tosiaan itsellä on se ongelma tai sua niin kuin kiinnostaa, että sä et oikein ihan itse tiedä, että millä tasolla sä liikut, niin multahan pystyy tosiaan varaamaan niitä 2 tunnin psyykkiset potentiaalit istuntoa. Eli siinä tosiaan käydään nämä sun kyvyt läpi ja sun tavoitteet, että jos sulla on niin kuin jotakin, että sä haluat jotain tietynlaista kykyä esimerkiksi kehittää, että jos sulla on jotain haasteita tai pelkoja, käydään niitäkin siinä läpi. Ja sitten kun tiedän vähän, että missä tämä oppilas nyt menee, niin sitten pystyn antamaan sitten neuvoja siihen jatkoon, että mitä sä voit tehdä, että sun kyvyt niin kuin kehittyisi parhaalla mahdollisella tavalla. Ja tosiaan niin ne linkit on tuolla ja jos tosiaan joskus tulee vaikka vähän pitempääkin luentoa aiheesta, niin seuraa mun sosiaalisen median sivuja, että varsinkin just toi Facebook-kanava, eli se seuraa valkoista peuraa Facebookissa, niin sinne tulee kyllä sitten kaikki tapahtumat ja tämmöiset. Että nyt ensi torstaina mulla on nyt tämä tulkitsijoille tämmöinen pieni koulutuspläjäys sitten, että jos oot korttitulkinta aloittelija, niin ihan tervetuloa sinne. Se on ihan ilmainen tämmöinen koulutuswebinaari. Ja muuhun saa ottaa tietysti yhteyttä ja laittaa sähköpostia, että jos tulee jotain semmoisia kysymyksiä tai on kiinnostunut mun palveluista, niin saa aina tietenkin ottaa yhteyttä. Mutta joo, semmoista paasaamista nyt tähän tiistaihin, kun nyt kun mä tätä kun tässä kuvaan ja tarkoitus julkaista tänään, niin. Eli juuri se, että jos sä työskentelet itse asiakkaiden kanssa, niin sun olisi ihan hyvä ymmärtää, että mikä taso sulla on käytössä, mitä kautta sun tietos tulee. Eli juuri tämä, mitä mä nyt tänään viimeksi lueskelin jonkun mainostaa, että en ole medio, enkä selvänäkin, että ole vaan herkkä aistija on nyt vähän semmoinen ympäripyöreä vastaus, tai sanotaan, että se ei ole mikään vastaus. Eli herkkä ihminen nyt voi olla vaikka monella lailla, että se ei oikeastaan kerro tästä ihmisestä yhtään mitään. Ja tähän mä törmään tosi usein, että tulee niinku tää, että saan viestejä edesmenneiltä joskus, mutta en ole medio, niin vähän sillä vähän, että siis totta kai sä oot medio, että sen muuten voi saada mitään puhetta tai nähdä niitä vainajia niinku tällainen mentaalisesti, jos niin sä et ole medio, että anteeksi nyt vaan mun turhautumiseni, mutta jotenkin tuntuu, että kun tästä asiasta on puhunut jo aikaisemmin ja edelleen niin kun tulee näitä samoja juttuja, että ihmiset ei erota näitä toisistansa, niin katsoin vähän velvollisuudeksi niin kun ottaa tämän asian puheeksi. Mutta joo, eiköhän se ollut tällä erää taas tässä tämä video ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Moikka!